Hei! Olen Outi Lankea, 35-vuotias perheenäiti Uudeltamaalta. Vastaan työssäni ympäristö- ja työturvallisuudesta kansainvälisessä kemian teollisuuden yrityksessä. Olen toista kertaa ehdokkaana kansanedustajaksi. Yksi kantava teema on huolehtia siitä, minkälaisen tulevaisuuden lapsille rakennamme. Siksi lapsilla on erityinen rooli tässä videosarjassa. Lähdetään siis liikkeelle perusasioista ja katsotaan ensin lasten kommentit kansanedustajista. Kirjoitetaan jotain lappuja ja juo varmaan kahvia. Olla puhemiehen kyselytunnilla ja syödä ruokaa ja juoda kahvia. Ja myös keskustella oman puolueen kanssa. Piste. Den gör skriver lappar och så skriver han mycket och han har inte riktigt tid att göra allting. Sellainen, joka miettii Suomen parasta. En tiedä. Joka haluaa Suomella parasta ja hoitaa asiat kunnolla. Semmoinen, joka pitää kaikki paikat hyvässä kunnossa ja rakentaa välillä uusia. No semmoinen, joka kuuntelee ja niinku silleen ottaa huomioon kysymyksiä. No sellainen, joka päättää oikeita asioita, että miettii niitä tärkeimpiä. Lasten suusta se totuus kuultiin. Kaikki seuraavan vaalikauden päätökset vaikuttavat lastemme tulevaisuuteen. Lisää lasten kommentteja kuulemme muissa jaksoissa. Tulevien vaaliviikkojen aikana käsittelemme meille kaikille tärkeitä aiheita yhdessä mielenkiintoisten vieraiden kanssa. Tervetuloa mukaan! Yksinäisyys koskettaa eri-ikäisiä ja eri elämäntilanteissa olevia. Pieniä koululaisia, työssäkäyviä, työttömiä, lasten vanhempia, eläkeläisiä, ketä tahansa meistä. Yksinäisyys ei ole vain tunne. Yksinäisyydestä on tullut koko yhteiskuntaamme koskettava ilmiö. Ja yksinäisyydestä voi aiheutua vakavia ongelmia. Ensimmäisenä vieraana meillä on Bengt Karlsson, eläkkeellä oleva ekonomi Porvoosta. Bengt toimii vapaaehtoistyön tekijänä kylävaarina Mannerheimin lastensuojeluliitossa. Tervetuloa, Bengt. Kiitos. Millaista yksinäisyyttä sinä olet kohdannut? Aika paljonkin, en niin henkilökohtaisesti, mutta muistan hyvin tapauksen vuodelta 1982, kun naapurin pikkupoika kysyi minulta sitä, mitä minä tekisin. Ja hän oli hyvin yksinäinen, hänellä ei ollut kavereita ja hän vaikutti jopa hieman masentuneelta. Siitä lähti tämä minun työskentelyni nuorten ja lasten parissa tai vapaaehtoistyö ja tämä oli se alku. Mihin sinun mielestä yksinäisyys voi johtaa? Se voi johtaa moneen negatiiviseen asiaan. Mielenterveysongelmiin, koulukiusaamiseen, työpaikkakiusaamiseen. Ja tämä on hyvin vakava asia, koska tähän ei ole tarpeeksi vielä puututtu. No miten me kaikki yksilöinä voitaisiin puuttua tähän ja vähentää yksinäisyyttä? Me voimme tehdä paljonkin. Kaikkein tärkeintä minusta on se, että me asennoidumme niin, että me voimme tehdä jotain, koska minä esimerkiksi itse olin vuosikausia kouluvaarina, joka oli hyvin antoisaa ja tämä tavallaan niin kuin yhdisti eri sukupolvet ja vanhemmat opettajat ja myöskin auttoi näitä yksinäisiä lapsia. Siellä oli paljon lapsia, jotka tarvitsivat tukea ja tarvitsivat miehistä esikuvaa, koska valtaosa opettajista on naisia. Ja tämän tyyppistä näitä toimia on hyvin erilaisia ja moninaisia
Mutta se, että me osaamme asennoitua oikein, niin se on kaikkein tärkeintä. Aivan. No entäs sitten vielä isommassa kuvassa, niin yhteiskuntana, mitä Suomen niin kuin yhteiskunnan pitäisi tehdä tälle yksinäisyyden ongelmalle? Voisi tehdä paljonkin. Näitä esimerkkejä on aika hankala luetella, mutta siinäkin ehkä kaikkein tärkein lähtökohta on tämä nimenomaan asenne, että lähdetään siitä, että sä voit tehdä jotain, etkä koko ajan mieti sitä, että joku muu tekisi, vaan sä itse voit niin kuin olla esikuvana ja osaltaan auttaa tätä pulmaa, koska tämä yksinäisyys on tänä päivänä aikamoinen pulma Suomessa. Kiitos Bengt. Tässä oli paljon hyviä näkökulmia ja meille kaikille ajattelemisen aihetta. Kiitos. Koska hän saattaa saada raumoja siitä. Sen takia, koska sille voi tulla paha mieli ja kuitenkin on hauskempaa leikkiä kaikkien kanssa. Siitä voi tulla varmaan paha mieli. Koska sille tulee tosi helposti paha mieli ja se on tosi ikävää sille, joka on yksin.